No niin, tervehdys taas johtamisestahan sitä puhutaan. Mä oon tällä kertaa vierailulla Forssan yhteislyseossa. Kukas mulla on tässä vieressä tällä kertaa? Minä olen Simo Vestola, olen taide- ja koulutuskeskus ELLin rehtori, eli 4 organisaatiota, lukio, kuvataidekoulu, musiikkiopisto ja kansalaisopisto. Okei, siinä sitä riittää johdettavaa. Kuinka kauan Simo sä oot pomohommia tehnyt? Vuodesta 2001 eli 25 vuotta. No se on jo aika kauan. Sitten vielä, sä toimit opetusmaailmassa. Mikä siellä on sinun mielestäsi hyvin keskeistä johtamisessa? No jos ajatellaan niin, että tilat on kunnossa, rahoitus on kunnossa, niin kaikkein tärkeintä on henkilöstö. Henkilöstön osaaminen, jaksaminen ja motivaatio. Ja nyt kuitenkin, kun oppilaitokset kilpailevat asiakkaista, niin opettajien tietotaidon ja työn parantaminen on haasteellinen ja erittäin tärkeä kysymys. Selvä, kuulostaa erittäin hyvältä. Kiitos sinulle kommentista, Simo. Kiitos.